Tämä on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen lyhyt tietoisku siitä, kuinka käsittelet rokotteita oikein. Oli kesähelle tai paukkupakkanen, sinun tulee käsitellä rokotteita oikein. Kaikkien rokotteiden oikea kuljetus ja säilytyslämpötila on 2–8 astetta. Rokotteiden tehon ja laadun säilymisen kannalta on erittäin tärkeää, että niitä säilytetään ja käsitellään oikein valmistamisesta aina käyttöhetkeen asti. Kuljetuksessa on monta eri vaihetta ja joka vaiheessa tulee varmistua siitä, että rokotteita kuljetetaan oikeassa säilytyslämpötilassa. Väärät säilytys- ja kuljetusolosuhteet saattavat aiheuttaa rokotteen tehon häviämisen joko kokonaan tai osittain. Ja jokainen säilytysvirhe jättää jälkensä rokotteeseen. Säilytysvirheen aiheuttama vaikutus rokotteessa ei korjaannu, vaikka olosuhteet korjaantuisivat. Tästä johtuen jokainen rokotteita käsittelevä on vastuussa kylmäketjun säilymisestä. Huolehdi rokotteen säilyvyydestä aina sen antohetkeen asti. Tämä tarkoittaa sitä, että otat rokotteet huoneen lämpöön vain kerran juuri ennen rokottamista. Valmista rokote käyttövalmiiksi vasta juuri ennen kuin olet antamassa sitä ja kun olet varmistunut siitä, että rokotteen varmasti voi antaa. Jos rokotettava on tuonut rokotteen itse vastaanotolle mukanaan, tarkista aina, miten hän on säilyttänyt sitä. Rokotteen väärä säilytys johtaa väärään käsitykseen sen tehosta. Rokotettava voi luulla, että suoja on kunnossa, vaikka se ei olekaan. Tyyppiesimerkkejä ongelmista ovat esimerkiksi sellaiset tilanteet, joissa apteekissa käynnin jälkeen rokote lojuu rokotettavan autossa kuumalla kesäkelillä tai jäätyy siellä pakkasella. Rokote saattaa unohtua rokotettavan kassiin, eikä sitä silloin ole säilytetty jääkaapissa. Apteekin henkilökunnan tulee aina antaa ohjeet rokotteen säilyttämisestä asiakkaalle, joka itse kuljettaa rokotteen vastaanotolla annettavaksi. Myös sinun tulee tarkistaa, onko rokotetta säilytetty oikein ennen kuin annat rokotteen. Tietoa rokotteiden oikeasta käsittelystä löytyy Rokottaminen verkkosivuilla olevasta rokotteen käsittelyä käsittelevästä osiosta.